Morjesta kaikille, se on Väinämäkelä tässä näin uuden videon parissa. Tällä viikolla pelataan vuoden ensimmäinen majori, joka on Champions Cup Georgiassa Augustan lähellä, jos se meni oikeastaan oikein. Mutta tosiaan Mettänen rata muistuttaa hyvin paljon niinku koto-Suomen ratoja tai semmosia ratoja, mitä me suomalaiset oikeasti niinku ollaan aika paljon pelattu. Niin nyt lähdetään pelaamaan treenikierrosta, näytän teille heittoja, näytän vähän pelikirjaa, katsotaan, että mikä on tällä hetkellä nilkan kunto toisin sanoen ja katsotaan, miten heitot tänään oikein meneekään. Tervetuloa matkaan mukaan. Uudet Rispee-kengät, tämmöiset vanssit, nämä pitää myöskin vettä. Ja näissä on tämmönen aika hyvä, mitä tämän sanois, tämmönen niin kuin maastoon sopiva pohja. Hyvin tämmönen niin kuin terreksmäinen pohja ja hyvin pitävä. Mä eilen näillä heitin ekaa kertaa ja ihan hemmetin hyvän tuntui sillä niin kuin jalassa. Ja mä tykkään siitä, kun nää niin tavallaan toi pohja on niin kova, niin sitten ei pääse myöskään jalka niin kuin liikkumaan siellä hirveän paljon. Tämä on kyllä tuntunut aika jees, aika hyvältä. On se aika härski tavallaan, että mä heitän tällä hetkellä skeittikengillä. Jos oikeesti alkaa miettiä, kun aina on tottunut siihen, että heitetään jollain maastokengillä tai lenkkareilla tai tälläin. Mutta sitten kun vanssi on näköjään nyt kehittyä tämmösiä oikeesti ulkoilukenkiä, niin miksei, jos vielä tyylikkäät jalkaa, niin sehän on plussaa vaan sitten. Aika nätin FX2 saan kevarilta, tämmösen pienen domella. Heitetään eilen aika suoraan, oli nyt ollaan hiljaa Mikla 7. DD. Ja... Oh. No oli se hyvä. Ainut asia, mikä täällä oikeasti merkkaa tällä väylällä on se, että pääsee niinku about niinku keskelle väylää tai ees jonkin tähän, saa sitä mittaa vähän sen, koska tuossa lopussa, koska sä joudut heittää tämmöistä flexiheittoa tuohon loppuun, niin se on tosi tärkeää, saa mahdollisimman paljon distanceja eteenpäin ja jää semmonen niinku paljon lyhyempi flexiheitto, joka toisaan sitten myöskin helpommin siinä kohtaa, kun se on vähän lyhkäisempi. Olipa vaikea peli, vaikutti näköjään tauko johonkin. Siis tämähän rata on meikäläisesti tuttu. Mä pelasin täällä 2019 vuonna Hall of Fame Classicin, joka oli National Tourin finaaliosakilpailu. Se onneksi jeesaamaan nyt tällä viikolla tähän, kun lähdetään valmistautumaan tähän kilpailuun, niin tavallaan ei tarvi ehkä jokaista väylää niin tarkkaan opetella taas ulkoa ja uudestaan. Niin se on ehkä itselle semmonen, miten voisi sanoa, ehkä semmonen pieni helpotus itselle, että tavallaan tämmönen tilanne on kuitenkin käsillä. Eli väylä numero 2, 120 metriä, vähän vasemmalle kaartua. Niklaksen on kädessä Lone Howl PD, suora heitto, erittäin kaunis, vasemmalle skippa, voi vähän, ehkä vähän liian suora, mutta se on kakkosringin putilla. Eli tän videon on kuvannut Logmedia, joka myöskin päivittää tältä koko reissulta suomalaisten sekoilua ja toimintaa radalta ja radalla ulkopuolelta. Niin kiitoksia Logmedialle ja ottakaa Logmedia myöskin kanava haltuun. Linkki löytyy deskissä ja pistää vaikka tuohon vasempaan alanurkkaan sitten, ei kun se oikea alan, niin laitetaan se kanava täkin myöskin. Tämä on radan vaikein väylä. 132 metriä pillitunnelia ja vaara ottaa bogi. On suuri. Otetaan semmonen haaste, että katsotaan kuka pääsee meistä lähemmäksi, niin mä tarjoan jäätelön sille, näille kolme kaverille. Ei kun toi menee just sitä ulkokäppiä, mikä on hyvä. Tuu sieltä. Missä on jäätelö? Ehkä joka heittää lähimmäksi korjaa. Oi! Kympissä. Se on johto. Johto jäätelö. En tiedä. Johto jäätelö. En tiedä. Jaha, kaikki jäi minun harteilleni. Hei! Eli katsotaan. Siinä on Leroy. Siinä on Nikkemato. Minä, Mato ja Lukemato oli tuolla. Joten Euroopan mestari taas voitti jäätelö. Ottakaa siitä. Tälle herralle jäätelö. Onneksi olkoon. Jäätelö päkistä mukana. Oh. Liiskantuneena pohjalla. Maistu varmaan. Mutta kääntötemppu.
Ai. Aika hyvä pörö kyllä. No, että bonuspörö. Seuraavaksi väylä 7, 227 metriä. Tää on oikeastaan semmonen kahden niin kun, tavallaan, jos mietit, että olisi kaksi semmoista vaikeet väylä, niin ne on yhdistettynä. Eka pitää päästä paljon vasemmalle eka heitolla ja sen jälkeen vielä on semmonen tosi kapea tunneli, missä joutuu vähän kikkailemaan se oman positiosta riippuen, niin sen tavallaan heitto sitten siitä eteenpäin, mutta katsotaan kummalla lähdetään sitten pelaamaan tää. Toi on ihan hyvä. D1 lähti aika leveänä ja otti saman tien tänne oikeaan reunan oksiin. Eli, ja sitten tää FX2 taas oli myöskin liian pitkä, se oli taas tuolla oikeassa reunassa. Niin, niin kuin Laurikin tuossa äsken sanoi ja kaikki oikeasti, että aika korkeat saa heittää, että sen saa oikeasti liitää tonne tuota kunnolla sviittiin päin. Mutta vaikka tässä on, niin kyllä tästäkin on vielä ihan mahdollisuus periaatteessa pelata korille, mutta kyllä tässä haluaa päästä todella paljon enemmän vasemmalle alkuun ekalla heitolla, mutta tässä jotain yritetään jotain fleksihärpäkettä ja katsotaan päästä ihan korille asti ihan. Arkkuri 3 on mennä semmonen pönttö. Pitäisikö se vihdoin paljassa arkkuri 3 se stämppi? Pitäisikö? Teasing. Eli summa summarum väylästä, niin kuin mä sanoin, kahden heiton tai kaksi semmoista niin erillistä väylää periaatteessa yhdellä väylällä. Heti kun toinen epäonnistuu, heti tulee kauhean vaikeaksi se birdin pelaaminen, joten itsellä pitää muistuttaa tossa, että paljon enemmän vasemmalle sinne. Pitää saa sitä pituutta, että sit saa paljon helpomman birdipaikan tota, jatkossa, mutta olisiko se aika? No on se aika sitten. Siis se on. Archer 3. Kyllä jossain kohtaa saatte tietää, milloin näitä tulee myynti. 80 metriä tuolla. Väylä numero 12. 302 metriä, par 5. Hyvin mielenkiintoinen, koska ensin heitään tommonen suorahko vähän vasemmalle kaartava heitto. Sitten sä pystyt valitsemaan, että okei, lähdenkö hakemaan semmoista tosi kapeata tunnelia pitkin mahdolliselle eagle-paikalle, vai lähteekö hakemaan oikein kautta semmoista aika safety-olosta peliä ja sitten ehkä lähtee pelaamaan sitä birdia. Niin tässä on valintoja ja katsotaan, että mihinkä valintaan oikein päästään. Mutta oikeastaan eka vaan tonne noin mahdollisimman alas vaan fairwaylle ja sitten katsotaan, että minkälainen jatkopaikka löytyneen. Se on hyvä. Hiru hyvä. Kipi. Eli oltiin oikeassa reunaa avauksella, niin se saman tien sulkee ton oikein käpi. Sen safety-peli ihan kokonaan pois. Niin tota, sen takia lähdettiin hakemaan tota vasenta käppiä, jonka Luukas heittää melkein täydellisen heiton. Ja tota, joo, eli jos enemmän vasemmalla safety-linjaa, jos enemmän oikein, niin totta kai lähdetään hakemaan tonne korjekko. Se kotka on kuitenkin mahdollinen, jos saa semmoinen tosi suora hyvä heiton, niin se on aivan täysin mahdollinen, mutta no ei se huono ollu. Noniin. Kovi oli tossa. No, vähän vajaa, mutta puti.
kuumaa. Väylä numero 18, 221 metriä par 5. Ja vaikka tällä ei olekaan mittaa, kun 202 metriä olisi par 5, niin silti on haastava väylä. Pitää saada kapeeseen tunneliin hyvin korkealle avaus ja sen jälkeen sitten lähtee taitumaan vielä väylää pitkin loppuun ja oikein käärmeen muotoisena sinne korille sitten vielä loppuun. Ja joo, mutta on, sanotaan näin, että on aika komea niin kuin päätösväylä Major-kilpailulle sitten 6 päivän kuluttua. Silloin kun video tulee julki, niin 2 päivän kuluttua. Onpas turha latina. Eiköhän mennä Valkkorilla. Ei! Me ohi. Vaikka se on tullut aika paljon vasemmalla, se on vielä birdie-paikoilla. Stand-stilit on vähän vaikeat ton nilkan takia, mutta kokeillaan. Ei oo enää birdie-paikka. Voi ei enää oo kyllä, joo. Hyvä Väinö. Kiitos. Hän hyppää, hän näyttää. Aattaa sen kotkan! Yeah. Woo! Woo! Noin vaan. Väinö otti mallia. Semmonen on Champions Cupin rata ja kyllä mä uskaan sanoa, että tää on maailman paras metsärata. Aivan ylivoimaisesti, koska on teknistä, on pitkää ja siellä jotain tapahtuu äröilyä taustalla, mutta aivan siis huikea rata kaikin puolin. Mä tykkään todella paljon, niin tuntuu kaikki muutkin suomalaiset tykkäävän, mistäköhän johtuisi. No ehkä sen takia, että palataan Suomessa aika paljon semmosia ratoja. Champions Cup starttaa silloin, kun tää on jo startannut, kun tätä videota katsotte. Joten käykää tsekkaamassa tuloksia, kattokaa miten suomalaiset pärjää ja ei oikeastaan muuta. Tykkää, kommentoi, jaa, tilaa kanava, kyllä te tiedätte. Ja nähdään seuraavan videon parissa taas jossakin kohtaa. Morjesta!